Ja sinä naamat kiinni, sikko! Hei, onko teillä iltalomaa? Karannut sitten! Ei uskaltanut viheltä. Ei, uskaltanut viheltä. Seppi nurin. Nyt on kummaa liikettä. En ole kantanut mennä. Kato, sikä tulee kerkes vielä. Näytti, että se ei vastaa. Niin, oli ihan varma. Niin, minäkin. Mä aina lupaan olla hiljaa. Sitten vahingossa pääsin. Karkaa vaan. Joo. Mä niin paljon maksanut kausimaksuja, kyllä mä saan kuulua. Todellakin. No kyllä. Saat takas vaan. Pestää tuo lataan. Oho. Oli hie. Kuitenkin vaikka näyttäisi ne paasat ennen nukkuu. Hyvä, Jan.
Takasi! Hei, tuomari! Pelaa! Mikkokin lopetti. Joo, tuomari hänet vaan kättä. Vissiä joo. Yli lähellä. Mitä sä rappari itket siellä, hä? Tää on tällä veskarilla tylsää siellä maalilla, kun aikaa kommentoida näitä juttuja. Se oli paha huuto. Tässä pitäisi pystyä keskittyä siihen itse asiaan, eikä antaa mennä toisesta korvasta ulos. No eihän se meitä haittaa periaatteessa, jos se keskittyisi muuhun. No ei! No niin! Sehän on vaan hyvä vaan, kun saataisiin vähän hiilostettua sitä. Oikein se liimies. Hyvä Lasse! Ai. Vitsi kun on pahalaa. Ai. Oi Aki! Lasse, keskity nyt peli, anna vittu huudella mitä huutelet. Pelin jälkeen voidaan katsoa sitten. Joo, hakkaat pelin jälkeen, mutta nyt keskity peliin. Hakkaa peli ja näkee. Joo, hei äijät. Ja Sakka, muista enemmän siinä tuet. Ja liikkeelle heti. Käänny. Nyt pitää olla viimeinen. Hei, Juli. Hei, maatu. Et muuta keksiny enää! Oi herra. Mun on pakko lähteä steppaan, mä enää kestä olla paikalla. No niin. Kiitos laitosta. Ei jalat malta enää olla paikalla. Rusinattaa huomenna sinne. Korkkaa samaa. Aita liikkeen, hyvä.
Hei! Ei ollut rukkipallon päällä. Takaa laita se. Ei sivun myötä. Eikö sinähän siitä pidät huolta? Näyttää.
ainakin. Janne nousee, ainakin. Siirro kakkosille. Korttaja ei anta lukkaa pitää kakkoon mieltä. Kiitos. Minä sanon vielä. Oho. Se oli taas. Se oli kuvi. Se oli vähän ajattelu. Se on tommonen kuuma, kato se lähtee. Se lähtee. Matki! Nyt. Oi vaan. Oi vaan! Oi! Nelivitonen levittämisen. Ei se tuu kyllä, kun se liikkuu. Otetaan kaikki ylös. Oi.
oikein luottaa. Tuomaripallopeli, hei! Ajan peluuta! Koita nyt tehdä jotain! Kyllä se voi tulla vaikka ihan viime sekunnin. Thank you.
Hei. Tukijalkakin oli yli viiva, niin se täytyy olla. Nyt! Dun! Oi! Takaisin vaan! Nyt vielä kolmas! Joo, nyt vielä maali. Lupa! Jaksaa! Paljonko Jukka aika? Mä otin ajan, mutta mä oon noussut. 10 minuuttia. Lähdetään. Nyt ei saa päästä tuonne. Ape kynsi jäljellä. Joo. Tällainen hieno työ. Hei, Jaakko. Onko sä töissä vai? Mulla on tänään loppukoulu, mitä mä tänään olin jo töissä. Missä? Onko sä siellä samassa? Mä oon nyt lähden kaupungilla. Onko sä siellä samaa? Joo. Maanantaina alkaa siellä, että haluaa kahton työtä. Nyt sieltä. Noni. Ai, älä, ei vii. Puolella. Hyvä. Milloin? Siinä. Milloin se on? Pelissä.
Syötä, syötä, joo. Ei mitään. Lahta mukaan! Ei! Hei, kortti tommosista, kun on läpi menossa. Älä riko! Nyt näve. Hyvä! Nyt huolella! Korkki! No ei kukaan tee mitään. Nyt ne peruuttaa kun 10 metriä ja alat tuomaan. 5 metriä eteenpäin korkki se pallo. Aika me oikealle paikalle. Hyvä. Hyvä. Ota! Hyvä. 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 Jos se on reenannut, kun rupeaa kramppaamaan, niin on noin 6 on vähän. Nyt on mulla vielä enemmän kuin viimeksi. Joo. Oi, että. Tuomari jo! Hei punainen! Punainen kortti! Katso mihin se kulkee sen pallon kans vähän! Kuuma! Miten nuo miehet on kuumaa? Kotona on niin vaikea, niin täällä voi vähän irrotella. Niin.
Miten se tuli? Ei. Harmi. Kävikö se johonkin? Ottiko se kimmokki? Ei, mä nähdään. No niin, vihreät, vielä yksi! Auta! Kato! Mä en just anna pilikulle, mutta ei hennomu. Keskity taajan oppaika sekoilla. Ne jo pillin suuhun, mutta ei uskaan. No teidän jätkilläkö ei yhtään sitten hermo mee, hä? Katsotaan vaasalaisilla vähän niinkö valikoiva kuulo. Thank you.
Hyvä peli. Oli. No maali tuonne päin. Joo. Olis voinu vaan tulla peli. Ei mitään muuta kuin takas Huutoniemeen. Pokkeen.